Tervehdys. Tänään esittelyaiheena tällainen 23 litran hiekkapuhalluslaite. Ostettu Virtasen moottorista. Virtasen moottorista kannattaa ostaa sen takia, että varastomies pistää aina lähetyksen mukana täytelakritsia. No, ehkä yksi hyvä syy oli se, että tää oli tarjouksessa. Laite on melko lailla valmiiksi koottu. Käyttöohjeista huolimatta käyttöohjeessa on jokseenkin jokaisen osan kiinnitys kerrottu erikseen, mutta tämä on aika pitkälle valmiiksi koottu. Paikalleen pitäisi laittaa kaksi kappaletta pyöriä, pyörien kiinnitys sokilla ja aluslevyillä. Syöttöletku, johon tulee sitten hiekka tuolta säiliöstä. Syöttöletkun päähän puhalluspistooli ruuvataan kiinni tuohon letkun liittimeen. Mukana tulee myös erikokoisia suuttimia, kolme kappaletta tuon pistoolissa olevan lisäksi erikokoisia suuttimia. Teflon teippiä, jolla saa tiivistettyä nuo ilmaliitokset. Sovitin, joka käy tuohon säiliön paineensäätimeen eli regulaattoriin. Regulaattorissa on myös veden erotin. Yksi asia, mikä ihmetyttää, tämä on urospuolisella liittimellä tuohon säiliön regulaattoriin kiinnitettävä liitin. Normaalisti paineilmalaitteet liitetään tällaisella naaraspuolisella liittimellä, niin tuossa säiliön regulaattorissa on naaraspuolinen liitin, joten naaras ei käy yhteen. Tähän pitää kehitellä sovitin. Löytyy tommonen letkunpätkä, jossa on toisessa päässä urosliitin ja tässä on sitten tää, joka pitäisi kiinnittää letkun kiristimellä tuohon. Tää on puolen tuuman letku ja tähän käy neljännes tuuman letku, että sekään ei niinku sovi suoraan. Mukana tuli myös suojahuppu. Tää on aika sotkusta hommaa tää hiekkapuhallus, eli hiekka lentää sinne sun tänne ja kannattaa suojata varusteet, kasvot ja hengitystiet. Mukana tuli myös suppilo hiekan annosteluun, eli täyttöön tuohon hiekkasäiliöön. Hyvä varuste siis.
Noin, nyt olisi pyörät paikalla. Nyt sen saa jo seisovaan asentoon. Työntökahva on irrallaan. Tässä on tämmönen fiksu jousikuormisteinen kiinnitys. Eli ei tarvitse ruuvata. Tää vaan tuupataan tähän paikalleen. Lasketaan alas. Se on kiinni. Täyttö reiässä on O-rengas, joka näyttää hieman. No joo, kyllä se sinne asettuu. Sitten täällä takana tosiaan regulaattori, normaali regulaattori ja veden erot. Tää on ihan hyvä, että tää regulaattori on tässä mahdollisimman lähellä työkonetta, työlaitetta, jolloin se tarkka paineen säätäminen on luotettavampaa kuin että jos se regulaattori olisi jossain kauempana. Veden erottimia ei koskaan liikaa. No niin, nyt siinä on tällainen adapteri, joka käy tuohon omituisen kokoiseen liittimeen tähän puhalluslaitteen regulaattoriin. Ja tämä käy sitten normaaliin painelikkuun naarasliittimeen. Sittenhän se ei kaipaisi kuin hiekkaa säiliöön ja työn touhuun. No niin, nyt olisi tämä puhalluslaite liitetty paineilmaverkkoon. Tuossa vähän ihmetetti tuo painemittarin lukema. Siinä on PSI ja megapaskali lukemat, mutta ei baareja ollenkaan. Eli tuo sisempi asteikko megapaskaleita päättyy 1 megapaskaliin. 1 megapaskali vastaa 10 baaria. Eli noin kompressorin maksimituottoa. Siellä on nyt tällä hetkellä painetta tuommoiset 0,15, eli 1,5 baaria regulaattorista. Kun aletaan pyörittää, saadaan vähän lisää työpainetta. Ja toiseen suuntaan sitten sitä voi laskea. Käytäntö opettaa sitten, että mikä on se sopiva työskentelypaine. Tervehdys. Siitä on nyt viikko, kun kasasin tämän puhalluspallon, hiekkapuhalluslaitteen. Onhan tää ollut jonkinlaista taistelua tämän kanssa. Löytyi semmonen vanha hiekkasäkki, joka oli avoinna. Siellä oli kaikenlaista roskaa. Arviolta sen raekoko oli jotain 1,5–1,5 milliin. Tankkasin sitä ja kokeilin. Ei tapahtunut mitään, eli kun pistoolista painoi, vaan ilma suhisi, mutta mitä ei tullut pihalle. Sitten löytyi toinen säkki, avaamaton. 0,1–0,6 millistä Fesconin hiekkaa. Kun avasin sen, niin siellä sisällä oli jotain leväkasvustoa, saniaisia, semmoisia pieniä saniaisia, ja se oli ihan kosteita se hiekka. Pidihän sitä tietysti kokeilla, mutta ei sitä mitään tullut, kun se ei mennyt mistään läpi se hiekka, kun se oli märkää tai lähinnä kosteita. Sen jälkeen hain
0,5–1,6 millistä Feskonin hiekkaa. Tää on ihan kuivaa tavaraa. Täällä ämpärissä on samanlaista. Tää on aika karkea oloista ainetta. Latasin sitä pallon puolilleen ja kokeilin. Tekniikkahan tässä puhalluksessa on se, että tuupataan pallo täyteen paineilmaa, käännetään vastapäivään, mitä enemmän avataan, niin sitä enemmän se aukeaa ja sitä enemmän tulee hiekkaa säiliöstä. No, se toimi, kun oikein varovasti avasi hanan, niin ehkä pikkasen tuli, sitten kun avasi vähän enemmän, niin se oli tukossa. Eli tämä menee tämä suutin osa tukkoon. Letku on ainakin riittävän paksua, mutta syypää tukkeutumiseen on tämä 3,5 millin suutin. Se on isoin, mikä tämän laitteen mukana tuli. Eli sitä ei voi isontaa, joten oltiin aika muissa ongelmissa, kun sitä joutui putsaamaan jatkuvasti. Paras, mitä pystyin puhaltamaan, oli jotain puoli minuuttia ja sen jälkeen se oli tukossa ja taas aloitettiin alusta. Eli päästettiin pallosta paineet pois ja irrotettiin suutin ja ravisteltiin hiekat pois ja taas vähän aikaa mentiin. Aivan käyttökelvoton 0,5–1,6 mm hiekalla. En tiedä miten iso suutin pitäisi olla ja minkälainen on sen jälkeen hiekan kulutus, se on varmaan aika valtava. Sitten kävin hakemassa puhtaan säkin, avaamattoman kuivan säkin, Feskonin 0,1–0,6 millin hiekkaa ja latasin äsken tuossa puolilleen tuon pallon ja kokeilin, niin se tuntuu virtaavan aika hyvin. Se ei ole tietenkään niin tehokasta kuin tämmönen karkeampi tavara, mutta kyllä sinne lähtee. Mulla on tuossa tommonen alumiinilape, josta yritän saada vähän epäpuhtauksia pois ja kyllä siellä jotakin tapahtuu. Koko tieno on hiekkapuhallettu, eli tätä hiekkaa on joka puolella. Kannattaa valita se puhalluspaikka niin, että se hiekka ei leviä ympäriinsä semmoisiin paikkoihin, johon se ei kuulu. Muita ongelmia on se, että keskustelupalstoilla on ollut, että tuohon täyttöaukon korkkiin siinä on suunnitteluvirhe, eli sieltä tulee tuolta tankista tuonne kierteeseemme hiekkaa ja sitten se jumittaa tuon kierteen ja sitten ollaan taas ongelmissa. Sama vika tässä puhalluspistoolin suuttimessa, sinne menee väliin hiekkaa ja se vaikeuttaa tuon suuttimen avaamista.
No niin, kyllähän siitä alkoi pinnasta niin häviämään kiilto ja hapettumat tai syöpymät ja lähti tuossa vanhoja liimajäämiä, niin kyllä nekin sai kyytiä. Painetta tankissa 8,5 baaria tuon laitteen oman mittarin mukaan. Kompressorista lähtee joku 10. Ei hirveästi kärsi tuota painetta lisätä. Siinä äkkiä tuo ylipaineventtiili laukee, että sen testasin tuossa. Nyt kärsii laskea täysin hana auki ja sitä hiekkaa tulee sieltä aika hyvällä vauhdilla. En tiedä kuinka paljon tommonen säkillinen 25 kiloa kestää, mutta sitähän saa kaupoista lisää. Voisi vielä kokeilla miltä tuo kvartsihiekka tuolla samalla karkeudella toimii, onko se yhtään parempaa kuin tämä puhallushiekka. Ja onhan niitä muitakin vaihtoehtoja, taitaa olla jotain alumiinisilikaattia ja kaikkea tollasia. Mutta yhteenvetona 0,5-1,6 milliä ei edes suurimmalla suuttimella mene läpi. Se täytyy muistaa, kun tämmöisen hankkii. Muutenhan tää on ihan soiva peli. Kyllä tällä tommosia pieniä puhalluksia tekee. Ja uskoisin, että tälle löytyy kyllä käyttöä. Tää on kohtalaisen helppo ottaa käyttöön. Tää liikkuu pyörillä. Tän voi varastoida jonnekin tallin nurkkaan ja ottaa nopeasti käyttöön. Kunhan vaan pitää huolen, että hiekka on kuivaa. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tilatkaahan kanavaa.